Terve! Mä olen Jukka, rekrytoinnin uudistaja. Me Planeted Partnerilla olemme Suomessa ainoa niin sanottujen 4. sukupolven rekrytointipalveluiden edustaja. Ja me väitämme, että nykyisellään rekrytointi on rikki. Nykyiset toimintamallit tuottaa liikaa toimimattomia työnantaja-työntekijäpareja. Prosessit on liian hitaita ja kalliita ja loppujen lopuksi kukaan ei ole tyytyväinen lopputilanteeseen. Me tultiin korjaamaan asia. Minä siis vedän Suomessa toimivaa 13 asiantuntijaryhmää. Taustan käyttämällemme menetelmälle on luonut aikanaan yrityksemme perustaja, ydinfysiikan tohtori Helena Pleinert Sveitsissä. Hän ryhtyi tutkimaan, miten rekrytointituloksia voitaisiin parantaa samalla toteuttaen asiat nopeammin ja kustannustehokkaammin. Ja näitä toiminta-ajatuksia olemme sitten toteuttaneet vuodesta 2011 lähtien Suomessa. No mitä me sitten teemme toisin? Vastaus kuuluu montakin asiaa. Mutta ensimmäisenä esimerkkinä voisin kertoa, mitä me tehdään valtavirrasta poiketen, on uuden työntekijän vaatimuskartoitus. Meitä kiinnostaa kovasti esimerkiksi se, miten uutta työntekijää tullaan vuoden kuluttua aloittamisesta arvioimaan. Millä tekijöillä määritellään, onko hän suoriutunut tehtävästään keskinkertaisesti vai hyvin. Helena kehitti siis toimintatavan, jonka avulla pystymme lupaamaan asiakkaillemme paremmin osuvia rekrytointeja, myös koko prosessille nopeutta ja kustannustehokkuutta.